Moi. Suuressa kuvassa hallitus ja Suomi ovat onnistuneet hyvin tämän koronaepidemian hallitsemisessa. Kuitenkin aivan viime aikoina hallitus on kyllä sekoillut tämän strategiansa täsmentämisen kanssa. Sen ovat saaneet kokea Hesarin Paavo Teittinen ja myös kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo, kun ovat hallitukselta kysyneet täsmennystä hallituksen strategiaan. Mistä tämä hallituksen sekoilu johtuu? No se johtuu siitä, että tähän saakka hallitus on sanonut, että se nojaa vahvasti terveydenhuollon asiantuntijoiden eli THL:n ja STM:n asiantuntemukseen. Nyt on kuitenkin käynyt niin, että kun nämä asiantuntijat ovat kannattaneet sellaista linjaa, ettei epidemian leviämistä saa hidastaa liikaa, kun ovat pelänneet sitä toista aaltoa, niin tähän linjaukseen hallitus ei ole voinut yhtyä poliittisista syistä, koska olisi hyvin vaikea kansalaisille perustella, että miksi epidemian annettaisiin edes hallitusti jatkaa leviämistään. Tänään perjantaina pääministeri Marin on kuitenkin selventänyt hallituksen tavoitetta, kun hän on sanonut, että virus ei saisi ollenkaan levitä Suomessa. Hyvä. Nyt hän tulee hyvin lähelle kokoomuksen keskustelualoitetta, jonka teimme jo vajaa kuukausi sitten, jota media ei tietystikään lainkaan noterannut, jossa nimenomaan esitimme viruksen tukahduttamista tai aggressiivista rajaamista. Kun tämä tukahduttamistermi on nyt kontaminoitunut tässä keskustelussa, niin ei puhuta sitten sillä termillä. Pääministeri Marin, voidaanko sopia, että Suomen tavoitteena on tämän viruksen mahdollisimman tehokas nitistäminen, ottaen kuitenkin samalla huomioon tarve avata suomalaista yhteiskuntaa, koska näiden rajoitusten inhimillinen ja taloudellinen hinta on jo aivan hirvittävä. Tätä tavoitetta seurattaisiin tartuttavuusluvulla, sitä seurattaisiin potilaiden määrällä sairaaloissa ja sitä seurattaisiin tehohoidossa olevien potilaiden määrällä. Tämä tarkoittaisi nykyistä huomattavasti aggressiivisempaa testaamista, jäljittämistä ja myös muun muassa tätä kasvomaskisuositusta ahtaisiin sisätiloihin, kuten kauppoihin ja julkiseen liikenteeseen. Ei kannata väheksyä näiden amatöörimaskien merkitystä. Minun maski suojaa sinua ja sinun maski suojaa minua. Lisäksi ne lisäisivät kansalaisten turvallisuuden tunnetta, jolloin tämä yhteiskunnan avaaminen toteutuisi myös käytännössä, kun ihmiset uskaltaisivat lähteä liikkeelle. Tältä pohjalta. Moi.